olin tässä niinku kesken live-matsin kertomassa, että mitä, siis ootin vastustajan, että se tekee liikkeen, koska mä sain kuningattaren, mut se nyt luovuttikin. Niin, epic koijaus. Endgame-taistelu siitä, että kuka saa tota ekana kuningattaren. Tässä oli jo aikamoiset nurkkataistelut, koska pelkin torneilla aino sieltä tuli väri nois. Niin. Ja niin siis katsotaas nyt taas. Täälläkin on 1200 peliä ja aika tällaista 900. Ei mikään paska Champions Leagueas kuitenkin. Niin. Niin tässä kun päästään kukkaavastaan keskiin. Eli erittäin tasasta peliä täällä. Niin kuin näkyy, niin. Ja mä lähdin vaan tradeemaan, mä ajattelin, että ei tää varmaan paljon osaa. Niin. Täältähän tätä näkee, että vedetään ihan tasan ja sieltä täsmätti johdon vihdoinkin. Tiukkaa settiä, sit sieltä tuli bousoliikkeitä. Sit vaatetaan sotilaat tossa turvaa, sieltä lisää sotilaat pois. Ja miksi niitä otetaan pois? No, nyt on laudalla, mulla on 6 kuningatarta, silloin 4. Niin, sinne meni kunkku nyt suojaan, manuaalinen tornitus. Sit se halus tota, mä en tiedä tajusko se, toihan on pidetty, mutta ei se niin tihma ollut. Jostain syystä lähti puskeen jo. Sit sen kuningaspuolen paloi, mä ohkasin tota ja tämähän tällaista pyörittelyhän tää on ja tää oli taas kusetus, ei se mitään jätti ton vapaaksi, iso virhe. Toi on taas pidettynä, pusketaan sitä kuningattareksi. No nyt se sai tietty tuoltoon. Mutta mulla on paljon lähempänä kuningatar ja mulla on nyt 5 sotilasta kuitenkin, aika iso ero. Sitten tässä nyt taas vähän tällaista hämäyssettiä, niitä pitää tehdä. Sieltä olisi voinut puskea läpi, se ei halunnut tota tulla. Mä lähdin heti yrittää, että otetaan tota vähän tässä ahdistelua ja eteenpäin vaan. Ne pitäis syödä ne palaset eikä miettiä. No niin, nyt mulla on tuplasuojaus jo tässä. Ja tää on vapaa. Sieltä yrittää jotain säädettävää. En ota turhaa, miksi ottaisin. Nyt on sitten jo paha tilanne vastustajalle, että täällä mennään. Ja totta kai mä otin noin mulle edullisia. Se ottaa tontua, mulla on edelleen menossa täällä kuningatar. Uhkaus pakko väistää. Heikko väistö. Pito. Sieltä tuli nyt huono syönti. Syötiin tolla. Taas jotain tyhmää. Kuningas ei voi edetä mihkään. No, se on niinku siellä. Uhkaus. Tajus sen. Sitten taisin. Ai kun mä puskin ton. Ja tästähän periaatteessa peli oli siinä. Sieltä taisi joku tyhmä pusku. Koska taas tällä alueella ei ole mitään. Oho, mitä se on? Tällä alueella ei ole mitään väliä. Tästä ei tulla läpi. Tää nurkka on se, mikä tää ratkaisee. Niin. Niin tästä nyt sitten niin pistin ton nyt näköjään tohon vielä, että on meinaa kuningas nyt vähän. Se ei tuu tuolta. Ja täällähän laskurikin näyttää, että on vähän niinku siinä. Niin epic koijaus. Nyt on epic koijaus. Toihan niinku, sen on pakko ottaa toi, koska ei voi väistää, koska sakki. Ja jos sä otat sen, niinku se otti, niin box kuningatar. Oho. Ja tota, tämähän ei sit kauaa kestänyt, koska tässähän se luovutti, että ois tätä tietty voinut jatkaa, mutta tossa on yksi tossa väistö ja tota tähän mä olisin tästä tehnyt. Niin. Se laski, että se on sakkimatti ja luovutti siihen.
Fiksua ei.